Tarja teille tarjoaa Euromotor Center Oy. Elikkä jos teillä tulee kelkkakuumetta, haluatte tutustua Arctic-Cat tuotteisiin, ottakaa yhteyttä Euromotor Centeriin, sieltä saatte asiantuntemaan kaudella. Ja seuraava lentko on tosiasiaan, ja sieltä se tulee noin. Elikkä SGN Gruppi, joka myös mahdollistaa sen, että jos tämän kelkan alusta menee jostain syystä huonoa kuntoon, maahantuoja on luonut teille heti on varastosta tavarastonne alustaan. Samalla teemme myös Arctic-Catille testiä, eli iskaritestiä ja tuota alustatestiä, että kuinka tuo alusta kestää täällä kesäolosuhteissa. Sieltä tulee hienoja hyppyjä! Aivan upea profiili tuossa hypyssä. Lisää anaa tuossa hypyllä. Kelkko nousee yleensä aivan pystyyn ja silloin se on tosiasiassa kohdalla.